Tule nyt, ystäväni, vetäydy hetkeksi syrjään päivän tehtävistä. Pakene hetkeksi ajatustesi mellakkaa. Pane syrjään painavat huolesi. Anna hajalle raastavien kuormiesi odottaa. Ole hetkinen vapaana Jumalaa varten ja lepää hänessä hetken verran. Astu sisälle sielusi sisäkammioon. Sulje ovi kaikelta paitsi Jumalalta ja siltä, mikä voi auttaa sinua etsimään häntä. Ja kun olet sulkenut oven, etsi häntä. Ja nyt, koko sydämeni, sano Jumalalle, minä etsin sinun kasvojasi, vain sinun kasvojasi minä etsin, Herra. Psalmista 139. Herra, sinä olet minut tutkinut, sinä tunnet minut. Missä olenkin, minne menenkin, sen sinä tiedät. Jo kaukaa sinä näet aikeeni. Kuljen tai lepään, kaiken olet mitannut. Perin pohjin sinä tunnet minun tekemiseni. Kielelläni ei ole yhtäkään sanaa, jota sinä, Herra, et tuntisi. Sinä suojaat minua edestä ja takaa. Sinä lasket kätesi minun päälleni. Sinä tiedät kaiken. Se on ihmeellistä. Siihen ei ymmärrykseni yllä. Minne voisin mennä sinun henkesi ulottuvilta? Minne voisin paeta sinun edestäsi? Vaikka nousisin taivaaseen, sinä olet siellä. Vaikka tekisin vuoteeni tuonelaan, sielläkin sinä olet. Vaikka nousisin lentoon aamuruskon siivin, tai muuttaisin merten taa, sielläkin sinä minua ohjaat, talutat väkevällä kädelläsi. Vaikka sanoisin, nyt olen pimeyden kätköissä, yö peittää päivän valon. Sinulle ei pimeys ole pimeää, vaan yö on sinulle kuin päivän paiste, pimeys kuin kirkas valo. Olen yksin tässä maisemassa, edessä vierasta maastoa. Polkuja, joita en tunne, ylläni taivas, tuulta täynnä. Olisi turvallista palata takaisin, kulkea vanhoja askeleita. Mutta polkua taaksepäin ei enää ole, on vain uusi suunta. Ja aurinko, joka nousee. Miksi tähyillä mennyttä, kun suurimmat asiat tapahtuvat edessäpäin. Kun ensimmäiset hiirenkorvat värjäävät metsän hennolla vihreällään, kun lintujen laulu täyttää vuorotta aamut ja illat, kun ensimmäiset kielot kumartuvat kunnioittamaan luomisaamun tuoksua, sillä hetkellä talven muisto on kokonaan poissa ja elämää on vain edessäpäin. Jokainen aamu, jokainen herääminen, jokainen nousu sängyn pohjalta, silloinkin kun ei jaksaisi, on arkinen muistutus siitä ylösnousemuksesta, jonka jälkeen herääminen ei enää ole vaikeaa, jonka jälkeen ei ole väsymystä, jonka jälkeen ei ole yötä. On vain aikaisen aamun aurinko, on vain ilo ja taivaan valo ja portti puutarhaan. Anna siunauksesi tänään. Anna siunauksesi levätä tänään työmme yllä. Opeta meitä etsimään totuutta ja myös löytämään se. Samalla, kun maallinen tietomme lisääntyy, suo meidän kasvaa sinun tuntemisessasi, jossa on iankaikkinen elämä. Anomme sitä Jeesuksessa Kristuksessa, meidän Herrassamme. Aamen.